Moikka moi muun TV-katsojat. Lähdetään tässä aivan juuri toteuttamaan yleisön sekaan suurta MP-kyselyä. Thumbnaili. Mutta sitä ennen mä haluaisin kysyä, että oletko seurannut jo muun TV:n Instagramissa? Ai etto, mitä? No siitä voi olla sulle jotain hyötyä, joten käypäs klikkaamassa sinne Instagramin puolelle sitä seuraa-nappulaa. Siitä voi olla sulle tulevaisuudessa jotain hyötyä. Oliko se vink, vink? Let's go! Moi! Moi! MP. MP. Onko sulla MP? Joo. Mikä MP? Fantic 125. Onko siinä ylä- vai alavääntö? Siinä on alavääntö. 2 vai 4 tahti? 4 tahti. Onko se hyvä peli? On. Voitko suositella? Ehdottomasti. Onko sulla iso A-kortti? Ei. Aiotko hankkia? Todennäköisesti kyllä. Kiitos. Kiitos. Moi. Moi. Onko sulla MP:tä? Ai mistä? MP. Ihan ok. Onko sulla mopokorttia? Ei. Isoa? Ei. Sulla ei moottoripyörää? Ei. Sulla ei mopoa? Ei. Okei, kiitos. Moi. Moi. MP. Anteeksi, kuinka? Onko sulla MP:tä? MP:tä. Onko sulla iso A-ta? Korttia? Iso A-ta? Pikku A, mopokortti. Ei, mopokortti löytyy. Onko sulla ollut... Kortti. Onko sulla mopoa? Ei oo. Onko sulla ollut joskus mopo? On. Mikä mopo sulla oli? Yksi Suzuki PV ja sitten oli Derby. Voitko suositella sitä 15-vuotiaille? Derby joo, PV:tä en. PV oli... Niin surkeat jarrut. Derbys oli sentään levyjarrut. Kiitos paljon. Olkaa hyvä. Muistakaa, siinä oli vinkki vitosta. Ehkä te voitte kommenteissa puhua myös, että otatteko mieluummin PV vai Derby. Oliko se PV? Taisi olla. Moi. Moro. Onko sulla MP:tä? Mikäs se on? Niinku MP. Ei löydy. Onko sulla mielipiteitä moottoripyöristä? No, kai niillä on ihan mukava ajella. Onko sulla mopokorttia? Ei löydy. Eli ei varmaan A-korttiakaan? Ei löydy. Kiitos. Kiitos. Ei ihan hirveästi infoa irronnut. Ehkä moottoripyörämessut olisi parempi paikka tämmöselle. Moi. Ei. Onko sulla MP:tä? Ai mitä? MP:tä. Onko sulla mopokorttia? Ei. Sulla ei ole mopoa? Ei ole. Onko sulla joskus ollut mopo? Ei. Aiotko hankkia joskus mopon? Kai. Kiitos. Kiitos. Hei moi, sulla on täällä autopeli. Juu. Onko sulla MP:tä? Eipä oikeastaan. Onko sulla mopokorttia? Ei. Aiotko joskus hankkia? Ei varmaan seuraavaksi, on varmaan autokortti. Onko sulla mielipiteitä edes moottoripyöristä olleskaan? Eipä oikeastaan. Eli mieluummin auto kuin mopo? Juu. Kiitos. Moi. Moi, saako häiritä? Joo, mitä? Onko sulla MP:tä? Onko mitä? MP:tä. MP:tä? MP. Ei mulla varmaan ole, kun en mä tiedä mistä sä puhut. Onko sulla mopokorttia? Ei, mä oon niin vanha, että mä en oo tarvinnut sen. Onko sulla hankittuna A-korttia? Oh. Onko sulla joskus ollut MP? Ei. Ei oo ollut. Onko sulla ikinä ollut mopoa? Oh. Haluatko sanoa, mikä mopo sulla on ollut? Mä oli Tunturin Tigeri. Voitko suositella sitä 15-vuotiaille? Totta kai. Pääseekö sillä lujaa? No se riippuu siitä, että mitä siihen laittaa. Kiitos. Kiitos. Onko tässä ollut viritetyt vehkeet? Haisi vähän sille. Moi. Moro. Saako häiritä? Joo. Sä näytät siltä, että sulla on tosi hyvä MP. Mitä se meinaa? Niinku, että sulla on joku MP. Sanotaan joo. Joo, mikä MP sulla mahtaa olla? En mä tiedä. Okei, no mieluummin ylä vai... Mitä mun vastata tähän? Et mistä MP:stä sä vaikka unelmoit? MP voi ottaa tosi monella eri tavalla, kai sä tiedät.
Joo. Mieluummin ylä- vai alavääntö MPC? Alavääntö. Kiitos. Juu. Missä Lupu on? Mä itse asiassa tiedä. Mä haluun mennä haastattelemaan Lupu. Sano silleen, että ottaa muhun yhteyttä. Okei, Lupu, muista ottaa yhteyttä. Moi, onks sulla peli keske? On, mut ei haittaa. Okei, onks sulla MPtä? Ei oo. Sä kyllä näytät siltä, että sulla on hyvä mielipide jostain MPstä. Mikä on hyvä MP? En mä tiedä. Onks sulla mopokorttia? Ei. Aiotko sä hankkia? Joo. Mikä on paras MP? En tiedä. Okei, kiitos. Joo. Hei, anteeksi, saako häiritä? No saathan se häiritä, joo. Moi. Moi. Onko sulla MPtä? MPtä? Niin. MP. Ei taida olla. Mä varmaan tietäisin, mikä MP olisi, jos mulla olisi sellainen. Onko sulla joskus ollut mopo? On. Ja on mulla ollut tot MPkin, jos kevyt MP. No mitäs mopoja MPtä sulla on ollut? Mulla on ollut Honda Manki, sit mulla on ollut Yamaha 125RD ja sit mulla on ollut Kagiva Frekkia. Pystytkö valitsemaan jotain suosikkia? Näistäkö? Kyllä. No Honda Manki on ehdottomasti ja Kagiva oli sitten hyvä kanssa. Voisitko suositella 15 kesäisille, jotka miettii mopon ostamista? No en kyllä voi suositella. On se sen verran vaarallista touhua, että ehkä kannattaa jättää väliin ja odottaa autoa suoraan sitten kyllä. Kiitos. Hyvä. Se oli setämiehen kommentti tässä näin. Kiitos. Niin, äidin kultamussukat pysyy turvallisesti kotona, kun ei hommaa mankia sinne alle. Huhhuh. No niin, aika palata taas varikolle vaihtajaksi. Tässä oli suuri MP-kysely. Edelleenkään oliko Assyt oikea paikka tehdä tätä? Ei mitään hajua, mutta oliko hauskaa? No ehdottomasti oli. Toivottavasti teilläkin oli hauskaa tämän videon parissa. Ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla ja jättäkää kommenttikenttää teidän legendaarisin MP-tarina. Ja jos just teillä ei ole sitä legendaarista MP-tarinaa, niin kirjoittakaa kaverin MP-tarina. Mutta jos kaverillakaan ei ole legendaarista MP-tarinaa, niin sit kirjoittakaa kuinka kovaa teidän mopo kulkee. Kiitos!